Viking Lab kehittää kotimaisia käsihygieniatuotteita teollisuuden tarpeisiin. Nyt tuotteidemme saatavuus paranee huomattavasti. Aloitimme nimittäin yhteistyön suomalaisen teknisen kaupan erikoisliike Etran kanssa. Etran toiminta perustuu ammattitaitoiseen henkilökuntaan, paikalliseen asiakaspalveluun sekä nopeisiin toimituksiin. Nämä asiat tukevat Viking Lab-tuotteiden saatavuutta. Etran moderni logistiikkakeskus sijaitsee Hämeenlinnassa ja edustaa alansa huippuosaamista. Asiakkaan tilaus siirtyy sähköisesti automaattiselle keräilyradalle, josta tuotteet nostetaan kuljetuslaatikoille ja lastataan seuraavan aamun kuljetukseen. Tilaus toimitetaan asiakasta lähimpään Megacentteriin, mistä Etran hyllyttäjä pakkaa laatikot autonsa ja jakelee tilauksen asiakkaalle. Nyt me voimme huoletta keskittyä uusien innovaatioiden kehittämiseen, kun tiedämme, että jakelukanava on paras mahdollinen asiakkaamme tarpeisiin.